Anteeksi, mä en ymmärtänyt kysymystä. Entä tota sun äitiä, kun kuolee, mutta mitenkä sä teet sen, kun äiti kuolee? Roitsisla pitää, mä en tiedä, mitä mä puhun. Mä en tarkoita sun äiti kuolee, vaan... Ihan kun on. Niin, että mitä sä oot mieltä sitten, kun sä näin? No niin, joo, okei. Eli siis mä vastaan tähän kysymykseen niin, että me ei koskaan tiedetä meidän elinpäiviä. Ja mä oon ollut itse lähellä, hyvin lähellä kuolemaa useita kertoja. Ja se, että mä tällä hetkellä teidän edessä esyn ja puhun, niin se ei ole itsestäänselvä ollenkaan. Vaan mä kiitän siitä Herraa, Jumalaa, enkä ketään muuta. Ja silloin tarkoitus, että mä oon elossa ja jokaiselle sinulle on tarkoitus tässä elämässä. Jokaiselle teistä on tarkoitus. Ja me ei tiedetä meidän päivien lukumäärää. Eli se, että mun äiti tai isä, mä en tiedä heistä, että milloin he menehtyy. Mutta jos mun äiti menehtyisi, se olisi mulle todella suuri suru. Mutta mä uskon, että Jumala ei anna kenellekään ihmiselle enempää surua kannettavaksi, mitä ihminen jaksaa kestää. Johanna, musta on ihanaa kuulla, että sä oot löytänyt tota ihanan valon polun, mikä Jumala. Musta se on suurimpia asioita, mitä ihminen löytää, koska mä oon itse kokenut aivan saman asian. Mä oon taiteilijalla ollut mukana myöskin pitkiä aikoja ja mä tiedän, kuinka tota hieno se on. Ja se on täyttä totta. Ja siksi musta on tällaisessa paikassa. Tää on ihanaa, että sä rohkenet puhua täällä meillä, koska tää on rajojen rikkomista. Meidän pitäis kaikki tällaiset rajat rikkoa. Mulla on luonut meidät, meillä on laulua, meillä on tanssiminen, meillä on kaikki. Se ei ole mikään paha ja se ei ole synti. Meillä on jokaiselle annettu, Jumala on antanut meille lahjat, jokaiselle meistä. Musta oli ihanaa, että sä oot rohkaistunut, sä tulit näin ja sä silti oot siinä, missä sä oot. Ja siksi mä haluan, että kun pitää olla kysymys, niin mä kysyn, että onko sulla ihanaa olla nyt, että onko sä saanut semmosen rauhan ja semmosen tarkoituksen elämään. Ihan eri tavalla. No, siis omasta mielestäsi. Ehdottomasti, koska mä tulin uskoon Jeesuksen Kristukseen 2015. Ja se on ihmisen elämän kaikkein tärkein asia. Me eletään täällä vaan lyhyen aikaa, mutta se, missä me vietetään iankaikkisuus kuoleman jälkeen, niin se on kaikkein tärkein asia. Se ratkaisee kaiken. Ikuisuus on hyvin pitkä aika, koska se on ikuisuus. For eternity. Where will you spend for eternity? That's the most important question.